minkälaista musaa te soitatte? Onko teillä oma musaa? Joo, siis me aloitettiin niinku punkkibändi, lähdettiin markkinoille, kun soitetaan punkkia. Sitten se vähän jäi. Ja kyllä me niinku yhä ollaan lähtökohtaisesti, itsellemme me ollaan punkbändi, mutta siis enemmänkin niinku rockia ja niinku progea vähän. Vähän, hyvin vähän. Ja tämmöstä grunge-meininkiä ehkä. Joo, ja sitten meillä on omia biisejä. Joo, omia biisejä on tehty seuraavan koran ehittyä, niin on joku 5-6 tällä hetkellä. Entä sitten tämä teidän tapahtuma? Miten te lähditte tätä järjestää ja onko tällaisia ollut aikaisemmin? Me oltiin täällä syksyllä keikalla, torstai-klubilla. Joo, sitten marraskuussa about. Pia otti meihin myöhemmin yhteyttä, että haluaisiko me järjestää tällainen tapahtuma. Se oli digannut meistä niinku bändinä, koska me oltiin kuulemma ainoa tyttöbändi, mikä hän olikin nähnyt täällä. Mutta se otti meihin yhteyttä ja sanoi, että haluaisiko lähteä jätkää tällaista. Sitten me oltiin silleen, joo, totta kai. No mikä teitä niinku inspiroi sitten musiikin? Rock and roll on se, että saa tehdä mitä haluaa ja silleen rock on kuitenkin ja musiikkiteollisuus Suomessa muutenkin hirveän miesvaltainen ala. Ja meistä on ihan kiva näyttää, että tytöilläkin on munaa ja voi soittaa rockia. Ja sä olet jos yleisin kommentti, mikä on tullut niin kuin teikän jälkeen, josta on kaikki muihin. Niin, se on jotenkin jengi on tottunut siihen. Mutta siis niin kuin, että sä et saa tehdä rockia ja rockissa on just se, että sun ei niin kuin, tarvii vastata kenellekään, mistä teet. No me ei sinänsä ajatella tai niin you know, me ei markkinoida itseään periaatteessa tyttöbändinä. Niin, koska et silleen me ikinä... Mä veikkaisin siis, jos mä sanon vielä vähän, että se sukupuoli ei tavallaan pitäisi olla väliin. Et yritetään enemmän silleen, että joo, me tultiin soittamaan niin tämän tyyppistä musaa, eikä se tultiin soittamaan tämän tyyppistä musaa, koska me ollaan tyttöjä tai koska me ollaan tyttöbändi. Musta olisi ihan hienoa, että joskus niinku yleisöllä ei olisi periaatteessa silmiä. Vähän niin kuin What the Finlandissa on niinku se, mikä se on sokee ääni. Ja niinku, että jengi ei voisi tavallaan tuomita meitä sen takia, että me ollaan muijia ja sanoit muijia, että ei osaa soittaa. Vaan niin kuin ainoastaan sen perusteella, että me kuulostetaan. Niin kuin meidän tärkeämpää asia, mitä me kuulostetaan, mitä meidän musa on ja mikä asenne meillä on. Mutta se on tavallaan silti hienoa niin kuin lähteä näyttämään ihmisille, että se ei välttämättä niin kuin ole aina samanlaista, jos sulla on pari tyttöä, jotka soittaa. Se voi silti olla tosi rock-rockia. Et Mimmien tekemä musa ei ole kans vaan yhden genren sisällä tavallaan. Sille, että yksi ilta yksi mun kaveri laittoi viesti, että tulkaa tänne keikalle, niin sitten me oltiin, että joo, me tullaan tänne keikalle. Te teette siis omaa musaa? Vai? Joo, on tehty. Kauan te olette soittanut sitten yhdessä? Kausi on 10 kuukautta. Viime syksynä perustettiin koulut alkoi. Oletteko te paljon jo ehtinyt keikkailla? No aika paljon siihen verrattuna, että se on animoiden. Olisiko tämä ollut 20? Tämä on muistaakseni meidän 20. No minkälaista musaa te soitatte? Onko teillä joku tietty genre? Ja me soitetaan lähinnä, me soitetaan... Pornofunkia. Joo, me soitetaan pornofunkia. Se on sellaista, se on metallimusiikkia, missä on progea ja rockia ja funkia. Eli siinä on vähän kaikkea. Ja sitten siinä on isoiluita erilaisia soittimia. Mikä teitä sitten inspiroi? Miksi te teet? Mikä siinä on siis? Kyllä musta tuntuu, että musa on meille kaikille vähän sellainen erityinen juttu, koska tuskin me muuten käytettäisiin joka päivä 5 tuntia johonkin musiikkiin. Se olisi silleen, että mä voisin soittaa niinku mitä tahansa musiikkia, vaikka se olisi mun oma musiikki ja se olisi silti niinku pärjäisi elämässä, mutta kuitenkin ollaan aina proge-suuntautuneita säveltäjiä. Ja me halutaan tehdä jotain, jota me ei niinku oltais luultu, että me osattais tehdä. Niin, ja myös se, että mitä meillä on niinku ennen kuin ollut. Niin, ja mitä se yleisö ei niinku osaa niinku ennakoida. Ja siis myös jotain sellaista, mitä niinku saatte jäädä siitä niinku korvan päälle, että what? Eli mitä tuo lavalla on kongi? Niin. Onko tää kongi siis joku niinku teidän juttu vai onko se niinku? Siis en ole kyllä monella bändillä, niinku varsinkaan pienellä bändillä oikeasti nähnyt pommia. Joo, toi on silleen jotenkin aika dramaattinen ja sellainen tyylikäs soitin. Ja se ei jää meidän ainoaksi kongiksi. Me odotetaan nyt sitä päivää, milloin me saadaan toinen kongi. Okay. Me ollaan menossa äänittämään kesän lopussa jollain paremmalla kuin rockband Mikellä. Ja me saatetaan jopa tehdä musiikkivideo, mikä me julkaistaan johonkin. Ja se on aika hienoa, koska me jopa käytetään rahaa siihen. Niin kuin me ihan panostetaan asiaan.